Hei ja morjens ja hei ja kyllä se meneekin ja minä puhun ja tuleeko ääntä ja ääntäkin näyttää tulevan, joten eiköhän vaan kaikki ole hienosti. Me olemme tänään Qatar 777-200 long range sarjan kone. Olemme Aucklandissa ja tänään lennämme Dohaan. Ja minkä takia se on merkittävää, että lennämme tällään Dohaan, on niinkin mitätön pikkuseikka kuin se, että kyseessä on maailmanhistorian pisin non-stop lento. Pisin non-stop lento paikasta A paikkaan B ilman välilaskuja, joka tällä hetkellä operoi. Itse asiassa mä puhuin väärin, se ei ole maailmanhistorian pisin, koska pisin oli se Singapore, oliko se 11 vai mikä se oli Singaporesta Los Angelesiin, se oli 18 tuntia risat. Mutta tällä hetkellä maailmanhistorian pisin, siinä ei ole ehkä ihan samaa hohtoa, jos sen muotoilee tuolla tavalla, myönnän sen, että se ei ehkä mene ihan niin hienosti, mutta joka tapauksessa lennetään varsin pitkä ja mahdollisesti aika vaiherikas lento sen puitteissa, että siihen liittyy kaikenlaista. Pitkä lento, hervottomasti porukkaa kyydissä, joten mikäpä sen mukavampaa. Näköjään scenerissä on hienosti sattuu osumaan geitti kohdalle. Ja me lennetään tää myöskin simulaattorissa oikeaan aikaan. Elikkä oikeastikin tämä lento operoi semmoiseen aikaan, kun millä mä nyt operoin tätä tässä simulaattorissa. Eli kello on nyt varttia vaille 2 iltapäivällä Aucklandissa, ja tästä lähdetään maailman pisimmälle reittilennolle aivan tuota pikaa, kunhan saan painettua pari nappia tätä avata. Mä nyt pidän tämän mahdollisimman yksinkertaisena, koska mulla on hirveän usein ollut taipumus, että silloin kun mä teen näitä videoita, niin jotain menee pieleen, joku on huonosti, äänibalanssit on mitä sattui, tai jotain tuntuu, että on aina vähän epämääräistä, niin sen takia tänään mä pidän tämän yksinkertaisena, selkeänä tämän homman, ja yksi tapa, millä mä teen sen, on se, että mä en näytä teille noita karttoja, koska ne jää helposti näkyviin. Mä en tee mitään ylimääräistä niin kuin varsinaisesti tässä videolla, mutta näette kuitenkin lennon operointia. Meidän lähtölentokorkeus on itse asiassa se on 320, jonka jälkeen me näköjään tehtäisiin niin kuin desenttejä, climeja vähän riippuen paikasta. Mä nukun suurimman osan ajasta, jolloin me ei tehdä sitä. Meidän lopullinen kruisailukorkeus on 400, kun startataan 320. Eli se kertoo siitä, kuinka paljon painoa meillä tippuu tämän aikana. Otetaan doors manual, avataan. Hetkinen, tässä oli joku. Tuli joku juttu. Tässä oli joku juttu, miten ton saa toimimaan. Otetaan GPUt. Otetaan fuel truck. Ja täytyykö mun ottaa passenger bussit ja noin, vai voiko mä sanoa, että niinku sitten haluan ton. Missäs tässä oli noin? Ah, tossa on. Noin. Ovi auki. Aa, onks tässä se, että joo. Meillä on gate hienosti, mutta se gate on väärällä. Oh well. No. Okei.
Pistetään se vielä hetkeksi pois. Otetaan koneeseen virtaa. Ja sillä tavalla otetaan homman startti. Battery on. APUta ei vielä, mutta otetaan external powerit. Boostait päälle. Generaattorit päälle. Ja Adiru päälle. Ja Trust Asymcomp päälle. Ja näin saadaan kone vähän niin kuin startti. Onko se... Niin toimiksi tässä koneessa toimii kosketusnäyttö näköjään ihan jees. Time to align 8, lähes 9 minuuttia, mikä on vähän ärsyttävää, mutta sittenhän on. FMS1 voidaan ottaa, siellä on datat kondiksessa, posinit, me ollaan Nzaa. Oho. Nzaa. Ja gate on 8. Not in database. No, ei se mitään. Me voidaan ottaa GPS position ja laittaa se. Set inertial position. Ja mitä täällä on? Täällä on näitä. Yes, ei tarvita sen kummempaa. Noin. Koneen pitäisi siis löytää se, missä se on. Laitetaan valoja. No smoking valo koko ajan päällä. Nav-valo päälle, koska pitää olla. Hydrauliikat, sähköiset päälle. Ja voimme laittaa noikin jo päälle, vaikka ne ei ole, ne ei oo. Ja window heatit, ettei tuu. Mä en tiedä. Tää on siis vanha kone jo. Tää niinku konemalli. Tää Flight Factoryn tripla. Niin mä en tiedä, se tuskin oikeesti edes nää. Tuskin oikeesti noi ikkunat mitenkään menis huuruun tai muuta. Täällä on myöskin tommonen tabletti, mutta täällä on vain jotain esimerkki chartteja. Mä en nyt ottanut oikeita. Nyt jos mä olisin... Saanko mä tosta niinku... Toi niinku elapsed time varmaankin. Joo, se täytyy muistaa resetoida sitten. Fuelia meillä on 2 kiloa. Mä voin kertoa, että se ei riitä tälle 17,5 tunnin matkalle. Niin mainitsinko mä jotain, että kestää noin 17,5 tuntia? Jos mä maininnon, niin mä mainitsin sen nyt. Tää kestää noin 17,5 tuntia tää. Jostain syystä meillä on kaikki kiloina. Mun lentosuunnitelmas on kaikki paunoina. Pystynkö mä vaihtaa sen tästä jotenkin vai täytyyks mun... Taitaa olla niin, että mun... Täytyy generoida uusi lentosuunnitelma. Se on ihan fine. Fine, edit flight. Ja vaihdetaan units vaan. OGS ja muuten kaikki on sama. Ja tää reitti muuten, mikä me lennetään tänään, niin mä otin sen FlightAwareista. Siellä oli näkyy suoraan se reitti, minkä se kone on tänään lentänyt oikeesti. Elikkä meidän reitti on yksi yhteen oikean elämän operointien kannalta. Simbrief vähän jumittaa, mutta sillä aikaa kun Simbrief jumittaa, niin mä voisinkin kokeilla, koska mä en ollut ihan varma, että ottaaks tää laitoinko mä mun generoidun lentosuunnitelman oikeeseen oikeeseen paikkaan, että se löytää sen OTHH. Jos me laitetaan core out,
pitäisi olla semmonen kuin NSA OTHH01. Route not found, kokeillaan ilman 01. Ei löydy silläkään, katsotaan jos laitetaan... Eiku katso... Route request. Okei. Okay. Mitä tää on? Mitä nää on? readme.txt. Okei, mun täytyy löytää vaan se... Mun täytyy löytää se... Se... paikka, johon noi täytyis laittaa. Mikäköhän se mahtais olla? Varmaan helpoiten käy, jos mä etin... Etin X-Plane 11 kansiosta ton nimisiä tiedostoja, niin luulisin, että siellä löytyisi. Usein Simbrief osaa kertoa suoraan, että mistä niiden pitäisi löytyä, mutta tässä tapauksessa se ei osaa kertoa sitä, mikä on vähän yllättävää. Odottaa hetki, että se etsii nyt tota... okei. Okay. Boeing tripla, plugins, T7, avionics ja roots. Okei. Okay. Hyvä. Hyvä, ettei se sentään ole missään helposti loogisessa paikassa. Aircraft, Boeing tripla, 7, plugins, T7, avionics ja roots. Niin sinne täytyy heittää toi. No. Sen pitäisi löytyä sieltä. Tiedä jossain muualla. Vaxer request. Toimiko tässä oikeasti tommoset? Satcom unavailable. How am I not surprised? Katsotaan, löytyykö se sitä. Nyt löytää! NSA OTHH. Ja sieltähän se löytyy. Raitti löytyy. Wow, vähäksi siistiä. Mikäs on NSAn metar tällä hetkellä? NSA metar, se kertoo meille aika hyvin siitä, että... Mitä meidän... Elikkä 07001. Joten lähdetään 05 raitilta. Right. Ja meidän ensimmäinen reittipiste on... Ensimmäinen reittipiste on MADEP. Katsotaan, onko täällä sinne johtavia noita sidejä. Ja jos ei oo, niin kun ei oo, niin me taidetaan on direct MADEP, koska itse asiassa niin se oli tuolla oikeassakin elämässä. Elikkä flight number on Qatar 921. Noin. Ja katsotaan legsistä, löytyykö disconnecteja. Näyttää oikein lupaavalta. Joo, se on siinä. Ja sitten perfinit. Täällä on tällaista. No, niihin menee hetki, joten katsotaan ihmeestä ulkoa päin. Ja nyt meillä on kilot käytössä, joten otetaan boldoainetta sisään. Mä en tiedä, miksi mä oon ruvennut puhumaan jotenkin tälleen, mutta mä nyt jostain syystä tein niin. Take-off fuelia meillä on 136
171 kiloa. Takselle annetaan vaikka aikaa varmuuden vuoksi 10 kiloa. Yes. Ai niin, ja tässä muuten täytyy varmaan laittaa number of passengers samalla, koska se lataa ne sisään kaikki kerralla, joten 208 matkustajaa. Ja backweightia meillä on, katsotaan mikä meidän estimated zero fuel weight. Tästä ei näe zero fuel weightia. Meidän takeoff weight, estimated takeoff weight on 308. Miten me voidaan olla sen yli jo? Okei, ei oteta cargo weightia eikä semmoista, vaan load. Okei, täytyy ilmeisesti laittaa load. Ja load. Load. No? Why no load? Onko Jobbers manuaali? Mulla on ovi auki. Ota vaikka toikin ovi. Filter, passenger pass, chocks, stairs. Kaik mahdollinen on. Mä oon muistanut aikaisemminkin, että tää on vähän nirso. What fuel? Load. Load. Ei se varmaan auta, jos mä vaan hakkaan tota yhtä ja samaa nappia, jos... Mikähän mahtaisi olla häällä nyt ongelmana? Ovi auki. Ehkä se auttaa. Onks mun parkkijarru päällä? On. Bird fuel. Load fuel. What is your major malfunction? Kysyn minä. To load the plane, input the appropriate numbers into the spaces on the left and press load fuel when done. Loading will take a few minutes. Pressing load fuel again will unload the plane. Using the middle options to control ground vehicle, remember to set the doors to manual before opening them. Also remember to call for the bus and stairs before loading the plane. Okay, eli mulla on bus. Do not forget to remove the brake cones before you start the engines. You can also... Onks me liian painava? Mikäs on meidän maksimum? Maximum takeoff weight on reippaasti yli tämän. Arvatkeehan mistä se johtuu. Se halusi välttämättä, että me loudataan tämän oven kautta. Tämä... Toi... No, miksei tää mennä pois? Ja pois! Pois! Ja pois! Ei se näkyy halua mennä pois. Ai niin, se taitaa olla, ettei se mene pois silloin, kun loadataan. Niin tämä, joka olisi ollut tässä niinku tällä puolella, missä on gateit ja sellaiset, niin se ei kelvannut, mutta tää kelpasi. Okei, eli nyt meidän kone loadailee itseään. Se on jees, voidaan ruveta iskemään tonne siis meidän elin. Saadaanko me invalid entryä tulee, elikkä... Ah, ei kun...
Invalid uplink. Voi. Eikö halua tehdä sitä silloin, kun me ladataan? Voi hyvinkin olla. No, laitetaan meidän alkuperäinen nopeus, tai korkeus on tosiaan flight level 320. Meidän cost index tulee olemaan niinkin paljon kuin 170. Onko se hyvä vai huono? India. No, se sanoo. Ja sit odotetaan hetki, että noi saa koneen latailtua. Nyt tuonne tuli noi tyhmät liukumäät, mutta te ette huomanneet mitään. Okei. Noin. Plane on loaded, elikkä laitetaan ovi kiinni. Ja voitte te, sinä ja sinä ja sinä voitte häipö. Ja doors pois manualilta, sen pitäisi hävittää noi liukumäet. Se teki sen. Hyvä. Ja noin saatiin tiedot ja reserve fuelit on 7.5. Ja thrust limit. Ulkona on 8 astetta lämmintä. Aika hurjaa, että siellä on noin. Kyllä me laitetaan 32. Direct to 102.9. Okei, laitetaan vähän enemmän. 45. Vieläkin yli 100. 60. Noni, nyt näytti järkevältä. Ja flaps. Mitkäs? 1515, eli flaps 5. Oho. 5. Ja center of gravity näkyy tuolta. Se näkyy tuolta. I don't position it. Root perf init. Center of gravity oli 26. Ja se antaa meille ihan järjettömät V1-153, V-Rotate-167, V2-177. Mä en oo tottunut ihan siihen, että tota noin mun nopeudet on ihan tollasia, koska mä en oo tottunut lentää näin hurjan tota painavaa konetta. Ja trimmiksi antoi tässä tapauksessa 6. Noin. Heitetään muuten noille tonne tai teille varmaankin Discord-serverille vähän, että nyt on tulossa. Heitän screenshotin. Katsotte ne, jotka olette nähnyt mun Discord-serverillä, linkki löytyy alhaalta, niin olette nähnyt, että mä oon laittanut tollasen tota kuvan, niin voitte olla silleen, että wow, että mä näin tän hetken. No, ansa OTHH valmiin ladattuna ja valmiin kohta lähtöön. Huutomerkki. Koska millään ei ole painoarvoa, jos ei se ole huutomerkki. Alrighty. Laitetaan tonne siis, mikä meidän N2 oli. V2 oli 177, niin tonne se plus 15 on noin verran. Voidaan laittaa LNAV, VNAV. Flight directorit on päällä. Mikäs on NZAN? Toi 10.23 on QNH.
Laitetaan se... Miten tässä vaihdetaan moodi? Noin. Mitä mä sanoin, että se oli? 10.23. Elikkä... No, väärä suunta. 10.23. Ja tuolla on sama. Good. Ja... Joo. Fuel pumppu päälle. Crossfeedit kai. Mä oon ihan varma, että kuuluuks niiden olla. En tiedä, sit mä voin laittaa automaatille. Lähtökohtaisesti, aina jos on optio laittaa automaatille, niin sitä kannattaa käyttää. Backseat pois, trimmer pois. Window heat päällä, autostart päälle. En tiedä miksi nämä on oletuksella nämä... Nämä on alternatella. Mun mielestä normaali on aika jees. Noin. Ja... APU start. Cabin altitude auto, cargo heat aft. Ah, no, noin voisi laittaa automaatille. Pressurizationit. Aina. Mä en tiedä mistä ton näkee. Onks mä... Koskaan edes käyttänyt. Tää on varmaan manuaalimoodi. Mä luen matkalla, että... Alright, katsotaas... mistäkään näistä näkis, että... Toimiiko APU? No tältä ainakin näkee... Ei kun tuolla näkee vaan APU Genin. Eiku APU Running, tossahan se on. Alright, joten laitetaan... APU Gen. APU Bleed. Ja... Näinpä näinpä. Katsotaas miten... Mikäs nyt olisi meille? Tuolla on 05 right. Joten pushataan tohon. Eli better pushback, pre-planned pushback. Katsotaan. Pystyykö taittamaan näin hurjasti? Sovitaan, että pystyy. Alright. Meillä on APU Gen. Niin. Ja APU on. Joten... Voidaan ottaa GPUt pois. What is your major malfunction? Miksi mulla meni tää pimeeksi? Mulla on APU Gen. Mulla on battery. Mulla on... Minkä takia bus type meni pois päältä? Noni. Noin saatiin se takaisin. Miksi se meni pois päältä? Miten muuten se muka voisi tehdä? Ja... choksit pois. Ja laitetaan ovi kiinni. Onks mulla muuten... Ei oo. Ei vai onko? On mulla tota... Wingviewtkin laitettuna. Mut jännä, tässä ei oo ollenkaan winglettejä.
koskaan tajunnut, että tässä konemallissa ei ole vinglettejä. Yes. Autotrottle arm. Joo. Sitten me ollaan valmiita pushaamaan. Onks mun... Parking brake on päällä. Better pushback, ei muuta kuin start pushback. Meidän oikeassa elämässä ton lähtöaika on 14.25. Tää on tietysti Zulu-aika, joten se ei pidä paikkansa, mutta näyttää siltä, että me mennään aika tarkkaan oikean elämän aikataulun mukaisesti, mikä on ihan siistii. Vähäks harvoin onnistuu tommoset hienostelut. Nyt on liveritön toi pushback auton toi. Jep. Do connect. Sitten mä en vielä tiedä, että miten noi step climbit, että pitäisikö mun heräillä tekee niitä, mutta... No, täytyy pähkäillä sitten. Katsotaas, otetaas... Ups, kun... Engine. Valot duct pressure on nolla tällä hetkellä. Nyt me saadaan tonne 16. Release. Parking brake. Ai joo. Ei kun ei tässä vaiheessa vielä tarvinnutkaan laittaa. Me laitetaan beacon päälle. Me start engines. Aloitetaan moottorit. Startataan right. Mä jopa muistin, miten se tehdään. Uehei! Ups, fiulia. Noin. Miks nää on resetoinut varmaan siinä dorkailussa nekin? Tiukka käännös ei tee tiukkaa. Mitä mä selitän? Selitän höpöjä. Näyttääpi siltä, että meillä on... Että meillä moottori elää. Jolloin täytyy saada hydrauliikkaa toiselle puolelle, ja sitähän piisaa, joten start left. Löpöä. Noin. Noin. Nyt on molemmilla löpöä. Oh shit! Fuck off! Sammutinko mä nyt ton toisen vahingossa? Ah! Kun tässä on niinku... Tässä on tosi looginen, että miten tätä käytetään, tätä kytkintä. Silleen, että kun sä vedät alaspäin, niin se nousee ylöspäin.
Noin. No, lefti toimii, joten otetaan siitä bleediä. No, toivottavasti mä nyt saan ton toisen uudestaan päälle. Eli lefti on startannut, niin koitetaan raittia uudestaan. Ja nyt vedetään alaspäin hiirelläni. Niin. Ei ollut tilaa. Noin. Joo. Immersio on ihan huono nyt. Apeu bleed off. Apeu off. Ja sitten backsit ja trimmerit päälle. Ja noin päälle. Ja mun mielestä cargo hittiä me ei tarvita. Sanoisin, että meillä on kone, joka on päällä. Okei, ei tää toimi oikein luotettavasti tällä kosketusnäytöllä, joten mennään hiirellä. Taksivalot päälle. Okei, mikä toi ääni on? Okei, ehkä se oli APU. Joka... Logovalo päälle. Kaikki tietää, että me ollaan... Qatar! No, tuollahan onkin max take off weight. Kyllä me oltiin sen alla. Alright. Moottori näyttää olevan ihan kondiksessa. Minkä takia kaikki hydrauliikat oli faultilla? Okei. Okay. Laittaa automaatille, niin aina hyvä. Katsotaan fuel-tilanne. Fuel-tilanne on hyvä ja mulla on kaikki... Mä pidän nyt kaikki crossfeedejä päälle. Mä en... Saattaa hyvinkin olla, että se ei oo oikein... Oikea proseduuri Boeingilla. Se muuten ei oo. Thank you! You have a great not flight there on the ground. Kai sitten nelosella ne ei pidä sitä. Okei. Noin. Laitaanko mä noin passenger oli. Oli tota. Ei ollut turvavyövalot päällä, vaikka pitäisi olla tässä vaiheessa. Voi. Oh well. Otetaan takseilun kannalta. Keskipiste on tuossa IASMAC-napin kohdalla. Eipä se olekaan. Jostain syystä toi ei ilmeisesti pystynytkään taittamaan meitä ihan niin paljon, joten... Ei mä saa tässä keskikohtaa nyt laitettua ollenkaan, kun tota, ei oo suoraa taksiviivaa. No smoking on, mut miten niin ei oo seatbelts, vaikka me ollaan liikkeellä, että on sitten on. Ai niin, tää... Tää tekee tän nolon oletus... ...pyörä soundi, joka kuulostaa tosi näästiltä. Otan tonne suoraan 320.
Sitten katsotaan, missä se meidän todellinen keskipiste on. Jaa, se on tossa ton oikeen autotrottle-namikan kohdalla. Ja... Niin. Flaps 5. Kaikki näyttää olevan kondiksessa. Flaps set. Autobrake. Rejected takeoff. Kokkia sun muita mä nyt en säädä, koska me ollaan offline. Exit päällä. No, laitetaan lämpötilakontrollit automaatille. Pre-flight checklist complete. Sovitaan niin. Just jees. Se on alfa 10, joo. Pidemmälle ei pääsekään. Tuolla on vaan kääntöpaikka, joten ei kannata mennä tuonne. Siellä onkin iso X. Mä tiedän, liittyykö se iso X oikeasti siihen, mutta se saattaa hyvinkin liittyä. Älä taksille tänne, dorka. Ajattelit kuitenkin. Se on 05 right, line up and wait. Ei stormikko. Drob. Ja landing valot. Ääni on tosi paha, varsinkin kun tietää, että se on explainin oletus. Wheel squeaky. Se ei ole kauhean realistinen ainakaan tämmöisessä koneessa. Okei. Okay. Winds... bla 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 bla. Runway 05 right. Cleared for takeoff. Ensin annetaan jonnin verran tehoja. Ja... toga. Toga, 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 joka ei oikeesti vie togaan, vaan se vie tuolle säädetylle. D-rate 60. Katsotaan, tullaanko katumaan. Tää ei ole kauhean pitkä tää kiitotie, mutta kyllä se antoi meille kuitenkin V1it ja sellaiset. Sen pitäisi sanoa, jos ei. Joo, tämähän kiihtyy kuunnelma. V1. Rotate. Positive rate. Gear up. Wow, flapsia ylös. Nähdään tää, että miksi tää ei on niin realistinen
tää, kun näitä ei ole päivitetty näitä moottoriominaisuuksia, tää nousee niin järjetöntä vauhtia. Niin ylitehokkaat nämä moottorit, että me ollaan niinku nyt jo 5 tonnia. Ja mitä? 8. Wow. Ei muuten käännytä ihan näin jyrkästi. Vaikka flight director onkin sitä mieltä, että pitäisi kääntyä näin jyrkästi, niin ei nyt kuitenkaan ihan näin jyrkästi joko. Siinä on aika action-asento reittikoneelta. Kympitonni rikki. Standardi baro. Ulkovalot pois. Okei, okay, after take off checklist. Me ollaan niinku... Oho, hitto, mä unohdin laittaa ton run. Me ollaan niinku oltu ehkä minuutti ilmassa ja painetaan jo yli 11 tonnissa. Tää on tän koneen huono puoli. Ai niin, tää on Boeing. Tätä täytyy trimmata. Tää ei trimmaa itseään. Ihme meininkiä. Ja suoristetaan. Tämä meinaa mennä overspeedille, jos ei ota ihan tolkuttomia tota vertical speedia. Niinku ei, tää on niinku hävittäjä tekee tällaista. Mutta joo, jälleen kerran, jos joskus päätyitte kysymään minulta, mikä siis on ihan ok asia kysyä, en sillä, niin tota, jos kysytte, että mikä on pisin lento, mitä on ikinä lentänyt, se on tämä. Katsot sitä juuri nyt. Jaha, ja overspeedille tahotaan mennä taas. Miksi se vaan vedä noita? Tietysti mä voisin laittaa tämän flight level changed modin myös. Mut sitten, no, kyllä mä mieluummin pidän tämän Venomissa. Sitten käännytään reitille. Toisaalta onhan tässä lepposetkin puolensa, että kun tää on tämmönen raketti, niin ainakaan ei tarvi kauheasti odotella turhia. Tässä kohtaa näköjään mun oli tarkoitus... No niin, näin just. Tässä kohtaa mun olisi tarkoitus niin olla flight level 100. Ja mä oon 250. Okei, nyt saa autopilotti hoitaa.
Alrighty then. Laitetaanpa seatbelts pois, koska nyt aletaan olla aika turvallisilla vesillä ja valot pois, autobrake pois, flaps up, gear up, up ja baro standard. Mä luulen, että after takeoff checklist complete. Ollaan oltu lennossa noin 5 minuuttia. Cruise level. tää kone on koominen. Mut mä halusin lentää välillä jotain muuta kuin niitä ihan basic samoja koneita, mitä mä aina lennän. Mut sitten taas tietysti siinä on syynsä, miksi mä lennän usein niitä ihan samoja koneita, koska ne on aika hyviä. Ne on aika hyviä. Mut joo, semmonen 18 tuntia, eikö 17 tuntia tästä tulee menee, eli kun kello on nyt 10:30, niin me ollaan perillä 10:30 aamulla plus 5 on 3:30 iltapäivällä. Se on aika hyvä. Se on aika hyvä. Ja konehan näyttää kuitenkin, varsinkin ollakseen niin vanha kone, niin se näyttää ihan hyvältä. Joten tässä kaikki tältä erää. Mä asetun pitkään kruiseen ja teen aina välillä videopätkää ja välillä en. Niin tota noin, palataan asiaan teille välittömästi, mulla aika pitkän ajan päästä luultavasti. Tai ainakin jonkun ajan päästä. Hei taas, pari tuntia myöhemmin, vähän vajaa. Ja mä olin justiinsa mietin, että mä asettaudun tässä pikkuhiljaa nukkumaan ja muuta. Niin kun tulin tähän ja katoin fuel leak. Minkä helvetin takia mulla on fuel leak? Siis mulla oli joku saakelin custom failures. No okei, sillä mä sain sen pois, mutta mä ajattelin, siis mä huomasin kyllä aikaisemminkin, että siinä on joku custom failures päällä. Mut sit mä mietin, että niinku, okei, että se on varmaan joku, että se sit rupeaa laskeen noita, kun se oli oletuksella päällä. Niin mä olin silleen, että okei, no se on custom failures, mä en oo customoinut mitään failureseja. Niin, ja mä en tiedä kuinka kauan se on ollut päällä se valo. Niin mulla on vähän silleen, että onko meillä tarpeeksi polttoainetta vielä enää loppuun asti. Sitä ei näy tuolta, sitä ei näy täältä. Mistä mä näen? Progressista mä näen. Fuel miinus 9.8. Voi helvetin persoona. Mä nyt tollaista ajatellut, että rupee tekemään. Pystynköhän mä jotenkin cheataamaan tähän lisää polttoainetta, koska musta tuntuu, että on cheatannut multa polttoainetta pois. Sen mä tiedän, että tää ei anna mun niin kun, tästä heittää vaan niin kun, et heitäs pari tonnia lisää polttoainetta. Antaiskohan se mun
Voisikohan se kustomoida mun tuolta? Mä laitan ihan niinku pokkana vähän lisää. Se otti sitä pois. Okei. Okay. No mutta se tekee jotain. Se on aina hyvä. Vaihdetaan symmetrisiin. Okei. Okay. Mitäköhän sen niinku pitäisi olla? Tää tietysti tää rikkoo tän balanssin, mut ei, se ei muuttanut sitä. Kyllä olisi tolleen. Ei. Ärsyttävää. En mä nyt ajatellut, että mulla menee tämmöseen mun hieno long hauli ihan pilalle. Sen takia, kun se päätti, fueling. Fueling, ennen kuin mä oon niinku edes mennyt kymmenesosaa reitistä. Miksi se antoi mun ottaa sitä polttoainetta pois, mut ei antanut mun lisätä sitä? Toisaalta mä arvostan tätä tiettyä realismia siitä, että hommat voi kusta, mutta sanotaan, että jos tää olisi joku tyyliin parin tunnin lento ja meidän sen takia täytyisi tehdä pieni diversion, niin se ei olisi niin, mutta mä en nyt haluaisi tätä sen takia laittaa. Load fuel toimii, kun no ei toimi. Mä olisin niin halunnut lentää tämän lennon ihan niinku kunnolla. Se oli vähän niinku se pointti. Niin mä ehkä kuulostaa vähän siltä, että mä vaan valitan ja nurisen. Toi definitiivisesti ei toimi. Mites me saadaan fuskattua tähän tälle koneelle lisää polttoainetta.
Se varmaan tuossa päivityksessä mennyt oletuksella päälle toi custom failures. Jotenkin mä en osannut edes katsoa sitä. Pohtii. Hän pohtii. Tietysti jos me hidastettais LRC:hen, se säästää polttoainetta. Pidentää. Hei, kato! 0,05. Ei todellakaan laillinen määrä polttoainetta, mutta periaatteessa sitä riittää. Mutta noi koneet kyllä sammuu ennen sitä. Mutta tästä tulee kyllä ihan törkeän pitkä myöskin tästä lennosta. Sen puolesta ehkä. Sitten jos on myötätuuli ja se antaa vähän lisää polttoainetta. Pitää vähän googlettaa. Okei. Googlaus selvitti parikin asiaa. Ensinnäkin se on tunnettu bugi, että jos noi custom failuresit on päällä, niin toi fuel leak tulee suunnilleen joka toisella lennolla, mitä lentää. Ja ne on oletuksella päällä. Eli tähän asti, kun mä oon lentänyt tällä koneella, niin se on ihan sattumaa. Jo hyvinkin onnekasta sattumaa, että mä en oo saanut sitä ongelmaa. Toinen asia, mitä mä löysin ja mä laitan takaisin ton economy speedin, on se, että tää kone, senkin lisäksi, että noi moottorit kulkee ihan liian vauhdikkaasti, niin tai niissä on liikaa tehoa, niin käyttää noin 30% vähemmän polttoainetta kuin mitä niiden pitäisi. Toisin sanoen mun polttoaineen kulutus ei itse asiassa tule olemaan normaalistikaan mikään ongelma. Mutta vaikka se aamulla esimerkiksi, kun mä herään, vaikuttaisi siltä, että se on ongelma, niin tässä on myöskin bugi, jota Flight Factor ei ole vaivaantunut korjaamaan. Ja se bugi on tällainen. Jos laittaa noi kaikki muut polttoaineen pumput pois päältä, paitsi keskipumput, tää kone ei kuluta ollenkaan polttoainetta. Nämä keskustelut liittyen tähän, keskustelut tuosta fuel leak-ongelmasta oli vuodelta 2014. 4 vuotta vanhoja. Nämä keskustelut tästä workaroundista ja myöskin siitä, että se käyttää väärän määrän polttoainetta, on vuodelta 2017, eli siis vuosi takaperin. Piti sanoa viime vuodelta, mutta mä en sanonut. Eli tämä tietää tosi pahaa Flight Factorin 350, jos ne ei ole korjannut näin tosi basic ongelmia tästä koneesta. Se nyt muuten tosta justiinsa tippui 96.6, mutta taitaa olla niin, että kun se keskitankki tyhjenee, niin se
käyttämään edelleen niitä sivupolttoainetankkeja, mutta ne ei vaan vähene niiden taso. Veikkaan, että se voi hyvinkin olla se bugi. Mutta tästä kohtaa mä siltikin laitan ne pois. Joten nyt se näyttää, että meidän fuel on miinus... Se on muuten mennyt... Se on vähentynyt meidän, toi meidän miinus puolella tonnilla. Siitä kun me... Ja mä kävin niinku tossa kuitenkin ehkä 10 minuuttia tossa pienemmässä teho. Mä en jotenkin usko, että se olisi säästänyt niin paljon polttoainetta niin lyhyt aika. Eli... Toinen bugaa toiseen suuntaan ja sitten se bugaa toiseen suuntaan ja ne ilmeisesti vähän niinku tasapainottaa toisensa, että mulla... Vaikuttaisi siltä, että mä pystyn joka tapauksessa lentämään tämän lennon loppuun asti ongelmitta. Vähän kieltämättä silti kyllä nyrpii se, että on noinkin basic bugeja, joita ne vaan ei ole korjannut. Toisaalta mitä mä huomasin, mikä on ihan kiva, kävin täällä matkustamassa, niin täällä on customit nämä näytöt, joskin en mä haluaisi noin huonon resoluution näytöltä katsoa mitään, mutta sitten täällä on myöskin tää koko sisustus on kustomoitu tälle koneelle. Mä kävin katsomassa, vessaan ei pääse, mutta mä kävin, mikä se oli se shifti? Pääsikö se meni... Vai control? Mikä se oli se nappi, millä se meni nopeampaa? Kun joku silloin kerran sanoi, että... Ihanko huvikseen se... Oho. Joo. Shifti se on. Niin mä kävin istumassa... Whoops! Väärä nappi. Mä vaan olin täällä radiolla, en mä ajanut liikaa. Lisää viskiä. Ei, älkää juo. Mä en itseasiassa juo ollenkaan alkoholia. Se on ihan totta, sen takia toi oli vähän random vitsi, mutta vahingosta sai huonon läpän, niin täytyyhän se käyttää. Kävin istumassa täällä ykkösluokan. Mulla on... Hei, miksei mulla ole lehtiä? Mä haluaisin lukea Open Skies-lehteen, niin mä voin. Mutta lähinnä tuntuu olevan vähäsen lisää jalkatilaa ja helvetin iso ruutu. Mutta on vähän synkkää tuo ohjelma. Joten eikä tässä mitään leffaa viiti kattoo, vaan on aika mennä nukkumaan. Mulla kello on oikeassa elämässä noin 1, joten mulla on aika basic aika käydä nukkumaan noin muutenkin. Vähän monitoroin. Yksi, mitä mä ajattelin myös kokeilla, on se, että mä oon siis laittanut tänne 360 tasoksi, mutta me ollaan 320, koska siihen me noustiin silloin. Mä en oo painanut mitään, että flight level change tai ottanut tota. Mut mulla on täällä economy cruise ja step climb ja noin 6 tunnin päästä, hetkinen, 09 sulu, nyt on 05 sulu aika tarkkaan, niin 4 tunnin päästä on tota noin step climb 360, joten katsotaan, että onks, että tekeeks tää sen, mä en tosiaan tiedä, että osaaks tää tehdä. Se on tossa, voisi tietysti lukea vaikka dokumentaatiossa, mutta on kivempi kokeilla. Mä varmaan herään yöllä pissalla kuitenkin, niin mä sitten voin katsoa, että onko se noussut vai ei. Ja mä... Tässä ei ikävä kyllä ole samalla tavalla kuin PMDGn 7.4, niin ei ole automatic autocruisea sellaista, joka tekisi niitä step climbia automaattisesti. Se oli siinä ihan hyvä. Mä yritin katsoa, että olisiko tässä mitään sellaista, mutta tuolla menussakaan on vaan näitä
mikä on disk control. Ei sitä saa päälle. Main info display memory. Ei tee mitään. Niin, no mut kuitenkin, niin en tosiaan tiedä, että luultavasti ei nouse. Me tietysti kokeillaan, että jos mä laitan tonne, että meillä on flight level 360. Sitten tää lähtee nousee. Wow, joo. En mä halua tehdä niin. Unable, niin mä tiedän. Laitetaan vaan. Joo. Alright. Joo. Laitan 330, siihen se pystyy. Itse asiassa se on... Se oli täällä tota noin optimal, oli 334. Niin tota... Mä olen vähän yllättynyt, että se reagoi noin suoraan. No mut se itse meidän seuraavan stepin 370 tapahtui itse asiassa silleen, että mä saatan olla jo hereillä. ETA Fuel meni huonompaan suuntaan, mut tosiaan... Sen pitäis olla fine. Eli voi mennä oikein lepposin mielin nukkumaan, kun tietää, että sen pitäis olla fine. Huomenta väelle. Olen tässä herännyt ja mulla on flunssainen olo, mikä on vähän heikko esitys. Tämän kanalla niin alkaa olla heikko esitys vähän konekin. Mä tein step climbin tuossa yön aikana. Nyt ollaan 370. Tää sanoi, että seuraava step climb olisi 410 niin kuin just ennen laskeutumista, mutta tota... Tai no, on siinä. No joo, on siinä. Mut mä varmaan tässä vähän monitoroin tätä, että mikä on optimaalinen lentokorkeus. Keskipummut voikin laittaa pois. Ei kun tosiaan jos lait... Joo. Polttoainetilanne. Ihmisten raportointi. Epärealistisesta polttoaineen käytöstä oli todellisia, sillä meillä onkin tässä kohtaa reippaasti polttoainetta jäljellä. Mikä tässä kohtaa ei haittaa yhtään tosiaan, koska siinä oli se juttu. Step climbkin oli, tämä täräytti overspeedit ja kaikki mahdolliset, että tosiaan tämä kone ei käyttäydy kauhean hyvin, mikä on sinänsä harmillista. Nyt on tosiaan yö simulaattorissa, mikä hämmentää sinänsä, koska tota, mun mielestä tämän piti olla. Taas. Katsotaan nyt FlightAwareista. Meidän pitäisi laskeutua niin kuin Hamadin aikaa 11 aikaa yöllä. Mitäs kello on simulaattorissa? Tässä näkyy vaan niinku tietysti zuluaika. 14.21.
Mutta no sen verran voin sanoa, että me ollaan ilmeisesti tuulet on ollut suotuisia, koska me ollaan menossa tätä huomattavan paljon nopeampaa, koska kuten näette ruudusta, niin meillä on laskeutumiseen on enää vajaa 5 tuntia aikaa ja me ollaan lennetty vajaa 12 tuntia, eli tämä menee 17 tunnin sijaan, tämä meneekin mihin? Vajaa se 15 tuntia, mutta on silti pisin lento, mitä mä oon ikinä lentänyt, joten siinä mielessä ihan jees. Mulla on tosiaan kurkku kipeä, mä oon vasta herännyt, joten ei tässä kohtaa sen enempää, mutta huomenta. Huomenta uudemman kerran, mä nimittäin nukahdin vielä itse asiassa näin, mä nukahdin aika pitkäksi aikaa. Mä oon kipeä, joten siinäkin mielessä tää tuli hyvään paikkaan tän videon teko, että mä tuskin striimaan ihan lähiaikoina, koska kipeänä ei ole yhtään kiva striimata. Ja katsos, mä unohdin laittaa äänet päälle tuohon simulaattoriin. Noin. Joo. Eli laskeutumiseen noin 1,5 tuntia. Mä kun heräsin uudemman kerran, niin mä katoinkin, että tuolla on Top of Descent aika lähellä. Oho. Whoops. Ei me itseasiassa kannata enää mitään sitä climbiakaan tehdä. Periaatteessa voisi nousta 3-90. Mut sitten taas toisaalta, kun meillä on Top of Descent on niin kun Top of Descent on noinkin nopeasti, niin mitäköhän tässä menisi Top of Descentiin? Top of Descentiin olisi näinkö mä sen missään näppärästi? Tuolla Top of Descentiin on 19.15. What? Ja yli tunti. No okei, okay, no kyllä sitten. Noistaan 3.90. Ja mä huomasin, että paras tapa tällä koneella on nostaa, on että heittää tonne ton. Ja sit iskee suoraan tänne. Ja jostain syystä tää klikkipisteet on vähän rikki yön jälkeen. Ilmeisesti tässä on jotain muistihäikkää, joka tulee kun on näin pitkään liikkeellä. Niin jos heittääkin tonne, että FL390. Unable cruise altitude, kun niin. Since when? Kun sehän sanoo, että no niin, se heittää overspeedit, joten otetaan flight level change, jos se on vähän vakaampi. Ainakin se nyt. Mulla oli jo käsi napilla, että mä olisin laittanut speed breakin, mutta se ehti justiinsa laittaa sen. Siis kun näkeekin, niin nämä on nämä napit ja toi teksti on mennyt pois kohiltaan, että mä en tiedä minkä takia, mutta käytetään sitten tuota 2D-lentotietokonetta loppuajan. Minäkin olen hakemassa ompulaa. Palaamme asiaan hieman myöhemmin, mutta tosiaan tämä kone ei käyttäydy erityisemmän hyvin. Nyt siitä hävisi kaikki mahdolliset tiedot. Yes, just näin. Bravo, Flight Factor. Älkää missään tapauksessa korjatko tätä konetta, koska tämä on täydellinen just näin. Kolmannen kerran hyvää huomenta. Ei, mä en oo enää nukkunut tässä välissä, mutta mä hain aamupalaa ja kahvia. Mä oon tosiaan ihan silleen flunssa kipeä, niin se tietysti vaikuttaa vähän, mutta
Mitä 15 tuntia 37 minuuttia mennyt. Ja mitä tässä on jäljellä? Tunnin verran. Ihan lepposaa. Kahvi oli vielä liian kuumaa. Joten voidaankin katsoa, että mites myö tehdäänkään laskeutumisia. Ollaan jo itse asiassa ton Lähi-idän niemimaan päällä. Ja toi pikalinkki ei toimi niin kuin ajattelin. OTHHlla mä en oo kohdasti kattonut. Mä oon siis lentänyt sinne mun mielestä simulaattorilla aikaisemminkin, tai sit mä en oo. Todennäköiset kaksi vaihtoehtoa. Mut katsotaan, siellä on 16-34 on noi suunnat. Ja siellä on 050-9. Joo. Nyt kun vähän sen ajattelin loogisemmin, niin joo. Kyllä se on sittenkin loogisempaa, että on yö, koska laskeutuminen on siis 11 aikaan yöllä. Tämä ei ole Concorde. Me ei lennetä aurinkoa nopeammin. Tai no, mitä se pitää sanoa? Auringon laskua nopeammin, sanotaan ehkä. Se on ehkä vähän asiallisempi tapa sanoa asia. Mutta joo, 050, joten laskeudutaan 3-4. Sanoisin. Toi on pohjoinen. 90, 45, 50. No se on kyllä harvinaisen sama. Katsotaas tuolta Flight Radarista, että miten siellä operoidaan tänään. Dohassa on kova kuhina. Se on hyvä, se auttaa kovasti. No esimerkiksi Qatar 2, niin se on lähdössä. Ne lähtee. Ei, kun tää on tulossa. Okei, no toi kertoo. Ne operoi 34 tällä hetkellä. Operoiko ne 34 raittia vai lehtiä? Lehtiä. Sitä en osaa sanoa, koska se ei näyttää. Mä en tiedä, millainen operointitapa niillä on. Varsinaisesti. Joten ei kyllä tää muuten lainaa selkeästi leftille. Okei, ja suunnitellaan me samaa. 34 left. Joo. 34 left. Arrival. No niin, jo toi tulkun. Eli 34 left. Jälässä. Ja meidän viimeinen reittipiste oli mikä? Shimbrief kertoo meille, että se on Labov. Joten joo. Täytyy tutkia vähän karttoja tarkemmin, että mistä suunnasta me ollaan tulossa. Ja okei, eli me varmaankin tosi outoja nää näiden raivalit. Niin kaikki tekee tällaista erikoista kierrosta. Mut kaikki lyhyin kierros näyttäisi olevan Afnan 1 Eko, joka ei kuitenkaan ole yksi whisky olisi käytössä. Tosi jännän tollasen. No otetaan Afnan 1 whisky. Invalid entry. Clear autopilot. What?
Okei. Okay. Katsotaan, mitä se antaa Legsissä. Joo. Labovista imkat, mutta missä se on labo? Sori nyt, kun te ette näe näitä karttoja. Imkat. Yritä sitä nyt täällä löytää. Sitten on tuolla. Imkat. Okei, semmonen on Mauritiuksella. Mä en tarkoittanut sitä. Imkat, nothing found, sanoo hän. Harvinaisen epäavulias tällä hetkellä tää. Labov Imkat. Okei, yritetään löytää Labov. Okei. No niin, nyt mä oon löytänyt Labovin. Okei, eli Labov tulee tota kautta. Se tulee niin kuin suoraan sivusta, joka itse asiassa alainaa aika hyvin sitten itse asiassa Bajan Rajoliin. Eli invalid entry clear out. For fuck's sake, vetikö se nyt kaiken pois mun Ei... For fuck's sake! Se heitti kaiken pois mun lentosuunnitelmasta, paitsi... What the fuck was that? Voi hyvää päivää! Invalid entry, clear autopilot. Ei semmonen tarkoita mitään. Laitetaan takaisin toi. Niin saadaan, okei, no se sentään palas sinne, minne sen kuuluu palata. Eli katsotaan legs, missä kohtaa me ollaan menossa. Vai... Okei, mihin se nyt on menossa? Okei, se lähtee takaisin Anzaahan. Älä tee niin. Thank you. Mielellään ei. Tää on Direct Mixam. Perf Venav unavailable. Okei, no ihan sama. Ihan sama. Sitten mennään loppuaika. Mennään tolleen, mutta sit me ei saada myöskään Top of Descentia ja muita. Voi. Boeing, saatana!
No nyt se otti sen Arrivalin sentään. Hyvee! Discontinuity, niinpä tietysti. Okei, Bajanista täytyy olla 12 tonnia. Se on jo jotain. Meiltä on hävinnyt kokonaan Venavi, mutta se nyt ei ole mikään maailman kammottavin asia. Bajanis meidän pitää olla 12 tonnia. Missä se on Bajan? No sinne on vielä matkaa. Ja joo, me tehdään nyt tämmönen erikoinen käännös tuolla, mutta siltä se näyttää se Raival, se näyttää nyt enemmän oikealta, mutta siirrytään itse asiassa tähän moodiin nyt kuitenkin, että voidaan stepata. Okei, Boto, Ullun, Kavek, Mendidaber, Usba, Roron, Ovona, Labov. Eli Labovin jälkeen on Bajan, josta on ensimmäinen Constraint Bajan. Ja toi jännä tommonen luuppi, niin näissä kaikissa Arrivaleissa on toi luuppi, jos tulee 3/4. Normaalisti mä suhtautuisin siihen syvällä epäluottamuksella, mutta joskus kannattaa lukea niitä karttojakin. Okei, Otida on 8 tonnia, Danikon 5 tonnia, Imkot. Ja sit ollaan, aha, miksi siellä ei ole sitä jäljessä? Noni, nyt sinne tuli noin. 3 tonnia on meidän Yes Intercept. Joo, nyt siellä on kaikki. Paitsi Venav. Venavia meillä ei ole. Mutta tota... Mut mä luulen, että kyllä mä nyt sen verran osaan. Kunhan mä vaan nyt pidän silmällä sitä, että tosiaan Bajanissa 12 tonnia. Mut Bajaniin on vielä jonnin verran aikaa. Mä oon menettänyt tietysti kaikki aika-arviot, mä oon menettänyt kaiken niin kuin tästä lentosuunnitelmasta. Semmoiset hyödylliset, näppärät jutut kuin esimerkiksi, että koska pitää olla missä. Mutta joo, täytyy vaan seurata. Esimerkiksi tuolla näkyy Kaveg, siihen on vielä varsin paljon matkaa. Niin, missäs kohtaa se on täällä? Nyt ollaan Dabok. Missäs on Uldun? Uldunista on... Että ehkä Daperin kohdalla voi suveta tekee disenttiä, sit on Kusba ja Bajan, niin silleen vaan tähtää 12 tonnin Bajani, niin kyllä se on. Kyllä se on ihan fine. En mä mitenkään tosi suurpiirteisesti. Kustoi tuntia aikaa mennyt. Palataan asiaan, kun mä rupean pähkäilemään tuota disenttiä käytännössä. Okei, sitten ollaan tultu tähän mun improvisoituun
Top of Descentiin. Meillä on kyllä aika paljon Descentiä tehtävänä, mutta itse asiassa välillä ihan mukavaa, jos voi Descentata ihan rauhassa. Eli suunnitelma on se, että ensinnäkin toi pois näkyvistä. Labov on tuolla asti, eli meidän tarvii ruveta vaan todella, todella hitaasti tekemään Descentiä. Meidän ELS Capture oli 3 tonnia, jos en ole ihan väärässä. Mä tarkitsen sen vielä, koska ei nyt suorastaan ole kiire. Kyllä, se oli 3 tonnia. Ja mä menen VS-moodiin. Ja laitetaan -500. Mikäköhän olisi? Tivutetaan vauhteja vaikka -0.8. Ja sitten muutetaan ne. Periaatteessa olisi kai hyvä mennä. Ei, mutta jos mä menen flight level changeen, niin sit se... Flight level changeen, niin sit se laskeutuu ihan omaa tahtiaan, kun mä ajattelin nimenomaan, että hän tämmönen hyvin hienoinen ja rauhallinen laskeutuminen. Huono puoli tässä on se, että näköjään se ei näytä banaani kaarta, mikä on vähän huono. Niin, mut hei, laitetaan ensin toki toi 12 tonnia, niin se näyttää ensin, jos tässä on banaanikaari, niin se näyttää sitä siihen. Mut olisiko niin, että se ei oo? On! Noni. Tarvii ehkä vaan vähän vauhdikkaamman descentin. Niin. Siinä on vielä... Se on Labovista seuraava, eli käytännössä tuossa Labovin kohdalla voitaisiin olla 12 tonnissa. Oho, väärä suunta. Laitetaan. Passenger signs on. Ei tarvi noin vauhdikkaastikaan. Zoomataan tota vähäsen. Tää näyttää aikaista hyvältä. Yes. Eli tämmönen... Tehdään, miksi meidän aikato meidän autostrottilla ei ole ollenkaan päällä. Seitsemän taitaa olla aika tyypillinen descentti. Laitetaan 77 nopeudeksi. Makkeja. Okei, miksi hävis banaaniviiva? Katsotaan, tuleeko se takaisin, kun tää tasoittuu tää. Vai täytyyks meidän descentata nopeammin? Joo, täytyy. Kun nousi vauhti, niin täytyy ottaa FPS, tai VS-ääkin enemmän. FPS on jotain ihan muuta. Yes. Se on näyttää varsin hallitulta. Oikeestihan siis descentiä ei saisi suunnitella tuon banaanin. Elikkä siis kun puhun banaanista, niin puhun tästä kaarivivasta, niin ei saisi tehdä sen avulla. Mutta nyt kun petti V-navia, mä oon kipeä, mä oon väsynyt, mä en pysty laskemaan päässä, niin mennään tällä. Alapalkki näyttää, että laskeutuminen olisi 20 minuutin päästä. Mä voin totaalisella varmuudella ja uskalluksella sanoa, että laskeutuminen ei tule olemaan niin äkkiä. Se, miten FlyLive ja myös Project Fly näyttää tota laskeutumis-ETAta, niin on suora linnuntie.
ja se ei ota huomioon disenttejä, se ei ota huomioon nousuja, se ei ota huomioon myöskään sitä, että jos lentosuunnitelma menee niin kuin tekee tällaista koukkaa, ja se meidän tapauksessa se tekee koukun, ja sitten se tekee vielä tällaisen spiraalinkin siinä ennen kuin me tullaan laskeutumiseen. Yleensä sen takia siihen ei nyt tällä hetkellä voi luottaa. Mutta aika hyvin menee, 16,5 tuntia mennyt nyt lentoaikaa, niin tämä menee aika tarkkaan juurikin siihen, kun piti. Mä en muista, mainitsinko mä jo siitä, että niin, että totta kai nyt on yö, koska tämä ei ole Concorde, ja me laskeudutaan 11 aikaa illalla simulaattorin aikaa. Jos mä en maininnut sitä, mä tein yhden pätkän, jonka mä sitten jätin käyttämättä editissä, niin jos mainitsin sen siinä, niin nyt mä oon nopeasti maininnut sen. Ja sitten jos mä mainitsin sen, niin enpähän ainakaan jumittanut siinä liikaa. Mutta me ollaan, näytetään olevan ihan vakaassa ja hallitussa ja vakaassa laskudisentissä, joten palataanhan asiaan sitten taas lähempänä action-aikoja. Taarin valot on näkyvissä. Mulla on edelleen flunssa, siksi huono lähtö, mutta mä oon kitannut tuota kahvia lämmintä juomaa, niin se on hyvä. Täytyy sanoa tämän mallin eduksi se, että siis vaikka tää on vanhentunut monella tavalla, niin mä en odottanut, että siinä olisi tällaista, että jos laittaa näiden paneelien tätä taustavaloa päälle, niin noi heijastukset reagoi siihen. Sen takia mulla on ne aika silleen matalalla, koska mä en halua kauheasti heijastuksia tohon. Mutta siellä on tosiaan Katarin valot. Me ollaan tulossa ihan kohta sinne 12 tonniin, ja näköjään täällä on transition altitude. Kyllä, se on 150 tai transition level. Pitäisi sanoa level. Joo, eli mitäs siellä on tällä hetkellä? Siellä on 97. Laitetaan tuonne. Oho, väärä suunta. Niin, tietysti. Minkä takia hiiren rulla alaspäin vähentäisi sitä arvoa, koska se voi lisätä sitä. Noin. Se vetäisi meiltä aika paljon korkeutta pois. Voidaan hetkeksi jäädä chillaamaan tonne 12 tonniin. Seuraava constraintti meillä on Otidassa 8 tonnia. Eikö mä nyt sitä vielä laita, kun asetutaan ensin tonne 12 tonniin. Voitaisiin myöskin hidastaa 250, koska mä ihan kohta kuitenkin mennään alle 10 tonnin. Ihan leposasti mennyt mammuttimainen lento, joskin mä nyt oon nukkunut siitä. Mä itse asiassa taisin nukkua, kun tää pöpö yllätti, niin mä oon yhteensä nukkunut lähemmäs 12 tuntia. Niin siinä mielessä. Nyt mä samalla, kun mä oon tehnyt tässä saanut itseäni käyntiin, ja siis kello on oikeasti 3:30, että siinä mielessä vähän sälittävä, mutta mä oon kipeä, joten sen takia sallittakoon tällainen. Siellä muuten on meidän lennokenttä. Sinne me ollaan menossa, joskin pienten piruettien jälkeen. Bajanissa oli 12 tonnia tai bleu. Miten periaatteessa me voitaisiin ruveta hidastaa jo tonne. Tai siis tulemaan ihan hiljalleen alemmaskin. Mä laitan tämmösen pienen alustavan descentin tässäkin vaiheessa. Polttoainetilanne on
vähän turhankin hyvä, että laskeudutaan ehkä vähän painavina, mutta se ei ole niin vaarallista. Katsotaan tältä. Ei näy mitään, joten takaisin ohjaamoon. Mä laitoin ton kellon käyntiin ehkä minuutin myöhässä, niin sori nyt, että te ette näe ihan kokonaista lentoaikaa, mutta kyllä se sen 17 tuntiin suunnilleen menee. Tää lento on nytkin ilmassa, tietysti se on loogista, että se on ilmassa melkein koko ajan, koska se on niin pitkä lento. Mä suljen sen välilehden, harmi. Missä mä näin, mutta äkkiähän sen avaa. Se oli 17,5 tuntia eilen. Et kyllä mä aika hyvän. Kyllä se joskus on mennyt tasan 17 tuntiinkin. Oho! Se on mennyt 14 päivä, se on mennyt 16 tuntia 38 minuuttia. Tuulet vaikuttaa ja kaikkea. Niin sen puolesta homma menee itse asiassa loppujen lopuksi, vaikka mä ajattelin jotenkin, että kylläpä me mennään vauhdilla, niin kyllä me itse asiassa sitten mentiinkin ihan realistisella ajalla. Missäs kohtaa meidän piti olla 8 tunnin? Danikissa. Missä on Danik? Danik on tuolla, eli voidaan tulla silleen ihan lepposaa tahtia alemmaksi. Joo, 10 tonnia menee ihan kohta rikki, niin laitetaan ulkoiset valot päälle. No, eipä ne kauheasti tässä näkymässä näy. Landing altitude. Pitääkö mun jotenkin säätää sitä täällä? Kun ei täällä ole mitään ei tuolla ole mitään, mistä näkisi, mikä sen pitäisi olla, mutta voisi tietysti katsoa täältä, että onko meillä mitään. Niin, täällä on nyt vaan take-off referenssi. Eikö mä saa oikeasti edes, no saa mä onneksi täältä sentään. Tehdään Labs 25 lähestyminen. 141. Referenssinopeus. Gross weight meillä on 202,1. Ollaanko me nyt sitten loppupeleissä ylipainoisia? Täytyy katsoa. LR max landing weight. Me alitetaan just. Ja just meidän maksimi laskeutumispaino. Maksimi on 201,8. Periaatteessa me ollaan ylipainoisia. Et niinku, joo. Tää todellakin kuluttaa tätä polttoainetta turhan paljon. Mä voisin heittää polttoainetta yli, mutta ei sillä nyt oikeasti mitään väliä, kun simulaattoria meitä nyt niin tarkkaan varmaan tätä kuitenkaan ota. Zoomataan lisää. Oho. Jumalisti, nyt loppuu sen napien kanssa leikkiminen. Voitaisiin hidastaa vaikka 200 tässä kohtaa. Ja nämä constraintit muistaakseni oli, nämä on above constraintteja. Potidassa 8 tonnia,
Itse asiassa meidän pitää vähän sen nyt ottaa vauhtia. Toi on ihan fine. 835 on. Ei kun 853 tietysti. Okei. 5 tonnia. Flaps 1. Hidastetaan vähän tuota laskunopeutta. Donikin jälkeen heitetäänkin approach mode jo päälle, että siinä mielessä periaatteessa mä voin heittää 3 tonnia. Se ei meinaa oikein hidastaa, joten tarjotaan ihan vähän pin breakia. Mutta pienin mahdollinen pykälä vaan. Flaps 5. Hidastetaan referenssinopeuteen. 141. Ja approach mode päälle. Mulla sitten speed breakia tällä hetkellä. En oo ihan varma oliko, mutta flaps 15. Flaps 25. Ja speed break arm. Pois jo armed. Joo. No. Tiputetaan sitten gearitkin. Tää on se kohta, missä mä oon aina vähän huono. Tää on se osuus, missä mä oon vähän huono. Mä aina konfaan liian aikaisin, mutta mun logiikka siinä on se, että parempi konfata vähän liian aikaisin kuin vähän liian myöhään, koska siitä on ihan tarpeeksi kokemusta. Okei, okay. Localizer captured. Ja siellä näkyy runway in sight. Kolmeen tonniin asetutaan hetkeksi. Speed break, ei kun auto break. 2. Ja König set.
Mä sanoisin, että before the landing checklist complete. Sitten seurataan glide slopea. Aika tarkkaan 17 tuntia tulee. Mikä baana toi on? Liittyykö tää samaan? Ei. Toi joku pikku kenttä ihan vieressä. Tai sit se on joku toinen iso kenttä vieressä. Ei näistä tiedä. Se on... Ah, se on... Doha International. Kun tää on... Hamad International. Alright. On se hyvä, että... On se hyvä, että on kiitoratoja. Ja lentokenttiä. Melkein olisi ollut näppärämpää rakentaa tohon toi terminaali ja tehdä siitä yksi iso. Ne on varmaan ihan käytännön syitä, minkä takia niin ei aikanaan ole voitu tehdä. Yleensähän nämä asiat kyllä enemmänkin määräytyy sen mukaan, että miten kaupungit muovautuu omia aikojaan. Glide slope. Captured. Alrighty. Seitsemän tuntia lentoa lennetty. Saas nähdä, miten... Millainen laskeutuminen tulee. Sille ei mitään paineita. Runway elevation on tasan 0. Joten... Se on ainakin selkeetä. Autopilot disconnect-nappi on tuossa erikseen. Tässä on laitettu nämä, mitkä on normaalisti noissa kaasuvivuissa, niin tähän, mikä itse asiassa se vähän rikkoo immersiota ehkä, mutta toisaalta se on ihan näppärää, että näinkin. Alrighty. Vähän sivuttaista. Kun sanon vähän, niin se näköjään vähän jopa oikeasti vaikuttaa. Ja... Autopilot disconnect. Oh, fuck off. Mä itse painoin sitä, ei sit tarvi tähän numeroon. Ja loput käsin, koska se on kivaa. Ja lennetään tosiaan offline, niin ei tarvi huolehtia muusta liikenteestä sen kummemmin. Vähän ollaan ajauduttu vasemmalle ja ollaan vähän liian korkealla, mutta ei pahasti. Just niin kuin kaikki tuuli on sivukomponenttia, niin se aiheuttaa omat haasteensa. Missä muuten papivalot? Miksi tässä scenerissä ei ole papivaloja? Papivalot on aika niin kuin, silleen, hyödyllinen ominaisuus lentokentässä. Aika hyvin vähän korkealle jäätiin. Mä en ole ihan varma, tykkäänkö mä tosta valaistuksesta. Vähän korkealla, mutta ei niin paljon, että olisi ongelmaa, joten continue. Autotrottle pois. Hyvin tulee. No ei tässä nyt enää tässä vaiheessa mennä glide slopen mukaan muuta.
Hardline, no... Tuollaisessa sivuttaistuulissa, ja mulla oli itse asiassa semmoinen ongelma, että mä vetäisin reverserit. Kun mä vetäisin pois tyylikkäät golf-taputukset, ei liian innokkaat. Ne sopi tähän kohtaan ihan hyvin. Kun vetäsin tehoja pois, niin mun kahvikuppi oli tiellä silleen, että mun täytyy siirtää sitä pois. Niin. Mut joo, mun ihan basic. Vähän kova, mutta ei mikään katastrofaalisen huono. Mulla laitetaan APU päälle. Se heittää hienosti faultin siihen heti. Ja konfataan valoja taksi sopivammaksi, kun nehän onkin muuten ihan... strobit vaan pois. Missä on strobit? Tuossa on strobit. Noin. Sitten pitää katsoa vähän lentokenttäkarttaa, että mihinköhän päin mun olisi tarkoitus mennä. Ja vastaus just toiseen suuntaan. Eli... tehdään tällainen realistinen manööveri. Very nice. Very realistic. Very immersion. Much realism. Tuo oli semmoinen laskeutuminen, josta varmaan voisi olla epätyytyväisempikin, mutta sitten taas toisaalta on silleen... No. Tämmösiä nää nyt on. Joo, mennään jonkun matkaa eteenpäin, niin päästään tuonne isoille terminaaleille ja parkkeeraan sinne. Läpsit ylös. Toi speed break disarm ja auto break off. Ja valot onkin konfattu APU running. Joten älä nyt kaadu tässä vaiheessa, herra jestas. Tässä vaan mennään ja parkkeerataan sitten tonne jonnekin sekaan. Ei käännytä vielä tästä, käännytään seuraavalta. Eikö mä käännytänkin tästä? Täällähän näyttää olevan muitakin isoja koneita, niin parkkeerataan jonnekin tänne sitten. Parkkeerataan vaikka tähän. Tämä näyttää olevan ihan reilu parkki. Parkkimesta, en tiedä onko tähän oikeasti sallittua parkkeerata näin isoa konetta, mutta me nyt parkkeerataan silti. Stop! Vähän liian kovat vauhin. Mulla oli kyllä... Mulla oli stoppi-napilla. Noin. Se on too far, mutta ei se nyt ole pahasti too far. Tossa näkee, että tohon ehkä olisi pitänyt, mutta... Ihan fine! Yes! Ei muuta kuin modöörit pois.
apeut pyörii siinä. Otetaan ovia. Ja... joo. Katsotaan. Mitäs me halutaan? Niin, valoja pois. Ja... laitetaan... leaderit pois. Backsit, trim, air. Noin. Ja... saatte liikkua, ette saa polttaa. Jumalauta. Anti-icet voi laittaa pois. Hydraulikat ja muut voi jättää päälle, jos vaikka tässä on tulossa joku seuraavaksi matkaan. Moottorit on pois päältä. Ja laitetaan vaikka... nyt voidaan laittaa stormvalot päälle, koska ollaan perillä ja halutaan vaan nähdä. Tiedättekö mitä? Se oli niinku vähän niinku kuulkaas niinku silleen niinku siinä. Maailman pisin non-stop reittilento, joka tällä hetkellä oikeassakin elämässä operoi Boeing 777-200. Ja aikaa meni shutdowniin asti meni 17 tuntia 10. Mä en ehtinyt katsoa, että mitä se oli just sillä hetkellä, kun oli touchdown, mutta te näette tietysti, kun munkin lohti vähän taaksepäin, niin mäkin varmaan vilkasin. Mutta joo, tässä lähtien, jos joku, kun kysytte, että mikä on pisin lento, mitä on ikinä lentänyt simulaattorissa, niin se oli tämä. Joskin pisin, jonka aikana mä oon ollut koko ajan hereillä ja koneen ääressä, niin se on edelleen, taitaa olla se. Se on joko se Helsingistä Torontoon silloin, kun mä en osannut lentää, ja sen takia siinä kesti ihan liian kauan. Tai sit se oli toi, tai sit se oli Lontoosta Johannesburgiin, kun mä osasin vähän paremmin, ja silloinkin mä istuin tässä koko ajan. Mutta, kiitokset seurasta, vaikka nyt olettekin tälleen jälkikäteen seurassa kuitenkin. Enpä mä tätä varmaan olisi lentänyt, jos ei tästä videota olisi tehnyt. Joskin mulla on vähän semmoinen fiilis, että ehkä mä tänään pitkästä aikaa lennän ihan vaan huvikseni myös. Nyt kun mä oon kipeä ja ei oikein muutakaan tekemistä. Aika radikaalia. Mutta joo. Mä keksin tähän mitään sen kummempaa kuin, että morjens.